Today, we are visiting the city of Jyväskylä in Finland. Located in the western part of the Finnish Lakeland, Jyväskylä has been one of the fastest growing cities in the country. Here at Finnish Utilities Alava's newest substation, ABB's touch voltage-based earth fault current protection is being put to the test in a live environment. Alava is the electricity, water, and district heat provider owned by the city of Jyväskylä. Alava continuously invests in their network to ensure safe and reliable electricity supply. Here at this substation, Alava has elevated electrical safety, taking it one step further. As the first in the world, they have ABB's new protection method already in use. The novel method ensures both dependable and precisely timed protection operation in compliance with the applied legislation during all possible operating conditions. No meidän tuo jakeluverkko on yli 90% maakaapeloitu, että päästään pienemmillä häiriöitä ja se ei näy kaupunkikuvassa enää niin vahvasti. Nyt kun maakaapelointi on lähtenyt vahvasti liikkeelle, se antaa aivan uudet haasteet maasulkusuojaukselle. Ja aikaisemmin meillä on ollut ongelmia, kun tehdään kokeilukytkentöjäkin, niin kompensointikela harvoin on just optimaalisessa asennossa, kun vikaa rajataan, haetaan. Ensimmäisessä hetkessä, kun vika syntyy, niin toki kompensointilaitteisto hoitaa sen, mutta kaikki vianaikaiset ja käytöaikaiset muutostilanteet aiheuttaa ongelmia ja se maasulkuvirta voi olla ihan mitä tahansa, mitä se johtolähtö tuottaa ja mitä siellä päämuuntajan perässä on sitä taustaverkkoa. Tämä näyttää nyt suurempaa arvoa kuin... Today we are testing ABB's latest innovation for earth fault protection in compensated distribution networks. This new method is called as IFP-TOC and it's the latest addition to our earth fault protection portfolio. IFP-TOC is the world's first and only earth fault protection method for compensated distribution networks, where the operation quantity is directly based on the touch voltage limit curves as stated in European and IEEE standards. Tämä uusi maasulkusuoja IFP-TOC niin huolehtii koko ajan siitä, että verkon käytön rajat pysyy sähköturvallisissa rajoissa. Eli kun jakeluverkkoa käytetään ja vikaa haarukoidaan, niin sammutuskela siellä taustalla toimii ja tekee omaa elämänsä. Niin sitä ei pystytä hallitsemaan koko ajan, minkälainen tämä taustaverkon kompensointiaste on. Ja kun vikaa rajataan, niin IFP-TOC laskee ja seuraa koko ajan sitä todellista maasulkuvirtaa ja sen toiminta-aika muuttuu ja pysytään koko ajan ihmisen sietorajan alapuolella näissä vikatilanteissakin, niin se varmistaa tämän käyttötoiminnan. With such a field test, we want to validate the correct operation of protection during different practical fault scenarios. Fault Trailer is ABB's dedicated test equipment to perform such field test. With the Fault Trailer, we can conduct live earth fault tests in a live network in a very safe and controlled manner without disturbing any customers. 5, 4, 3, 2, 1. Nyt. Ja koe ohi. 10 amperia vikavirtaa äsken. Tämä on meidän Jyväskylän uusi sähköasema, missä nämä kenttätestit tehdään. Samalla me varmistutaan, että tämä sähköasema toimii oikein. Ja nyt kun me tehdään kenttätestit, niin me pystytään ajamaan erilaisia vikoja ennakkoon, niin nähdään, että tämä uusi suoja toimii juuri niin kuin on suunniteltu, ajateltu, ja me pystytään nyt mittaamaan myös vikapaikan virrat ja todetaan sitten, että tämä laskenta ja suoja toimii juuri niin kuin se on optimoitu. Kun kerran on uusia vaihtoehtoja, millä pystytään turvallisuutta parantamaan, niin nyt otetaan sitten nämä askeleet siihen suuntaan ja lähdetään tämä koko meidän verkosto muuttamaan paremman teknologian perään, että lähdetään määrätietoisesti uusimaan koko meidän suojauskantaa. No ABB:n kanssa sieltä löytynyt niin kovia ammattilaisia, että se yhteistyö on ollut todella mielekästä ja hedelmällistä. Ja vaikka on ollut minkälaisia haastavia kysymyksiä, niin sieltä jos ei ole löytynyt vastausta heti, niin se löytyy viimeen päästä. Ja yhteistyö on ollut todella mielekästä.